Balık kartalı yuvası. Burada. Bu gördüğünüz yer balık kartalı yuvası. Fincesi Kalaserski. Balık kartalı yuvası. Burası. Fincesi Kalaserski. Balık kartalı. Burası biliyorsunuz, bu söylemiştim biraz önce. Burası milli park. Buranın dokunulmazlığı var. Ne güzel şey ya. Vay anasını. Minä luulen itsensä Mississippissä vissi. Kaikki kennikala. Şirketi Hayriye'den bunlar. Terve. Kumma juttu. Näin syksyä kohti, kuha syö aina myöhemmin. Balık yok da. Se on tähän aikaan. Onko se punainen? Hintapeli. Pintsi tulee joku sinne. Kyljähankin varmistetaan. Mitä sen väliä? Mistä kiinni? Aina tulee sintteä alkuivasta kyljestä kiinni, koska oho, ei uskalla ottaa tuota. Toi on sintti kyllä. Niin, Lohjärven väsytys kun alkaa. Kato, lyhyt matka, niin se tulee paremmin. No. Huomasitko se? Se huomaa heti. Ehkä täällä jotain parempaa toivotaan. Eihän, onko toi valmis? Puhu vaan. Puhu. Väskä. Puhu. Laittaa jo lihalaatikon kannen auki. Rätti. Kilo. 800. Kyllä lähtee. Näyttää, oho, nätti 900. Hyvä! Hyvä väske! Hyvä väske, näytä vielä. Millä uistimella te otitte? Orassima. Onks tämä teidän uistin? Kyllä. Itse teko? Kyllä. Jumalauta, kiitos.
poikaset heräsi. Jessejä viedään nyt, Jessejä peli. Ota sä ensiks se. Älä osu. Täällä oli kaloja. Kato, tää näyttää koko ajan kala. Ota pieniä sitten. Aha. Koko ajan räpsintää. Tässä palaa iso kuha syötiksi. Valauta, mikä pieni kala sieltä tulee. Joku ahve vai mikä se on? Ja yrittää napsia, mutta ei saa. Joo, nimenomaan. Ei kannata jäädä vanhoihin paikkoihin myllyyn. Mä kierrän koko ajan näin nipit. Joko tulee kuvaa? Hei, tää on iso. Okei, nosta vaan. Alla, alla. Wow, wow. Tässä oli ne kalat pinnassa. Aivan oikein. Tästä tulee. Tulee, tulee. Tässä pyöritään koko ajan. Jees, jees. Samoin ihan hyvä, jees.